Okei, se huono on, mutta tää tehdään pitkin takaisinpäin. Kato, mihin sä käännät. Hyvin. Poni pysyy kontrollissa, puoli pidätte ja oikealle. Hyvä Petteri, ja hartiat taakse. Kantapäät alas. Hyvä. Pakko. Mä olen innostunut. Se kupi ei. Sulla onkin ihan kiva se. Hartiat taakse. Eikä se mikään poni on, mutta taka pitää. No, joku 160. En mä tässä pidä. Tämä puekodu prelee, kuinka siitä 40 lapsia. Tosi kiva. Ainakin joku Hisselle aivan liian vakavaa. Okei, sä voit aloittaa sitten. Kun babytelhan ei oo kovin kova. Tähän teki tällä silleen, että se oli ohut kolmikala. Ja sitten oli 2 sulparellia. Sillä sitten se takaisin. Se mitä mä haen tapaamisen, missä revit ja kiskot oikeesti ole tää Niin siis se ikinä hellittää, tiiäksä. Se vaan ei ole niin kontrollista. Sitten kun mä saan sen takia. avulle ja kontrollin, niin ei mulla sitten ole mitään Tää ongelmaa. loppuun ja sieltä tileellä jo näen, että heilutat käsiä ja jalkoja, joka on työtä. Vaan vähän niin toimii pikkasen pienemmillä avulla. Joo. Ja sä voit joskus istua hiljaa, että jos koko ajan tempoilla. Se kantapää säilyy alhaalla. Super. Nättiä ja hartiat taas. Hyvä. Tässä suonneponista oikein hyvä ote, Petteri. Tosi nättiä. Koska mä en myöskään, se ei ole tavallaan ratsastamista, jos se ei ollut ketään, vaan kilpaa sieltä suusta sekaan. Vaan se idea saa sen, että sen verran kuolla, että voit hellittää. Se voit ottaa ja hellittää. Nyt se on vaan se vedäksi juoksee alta. Kerran ensi kerralla on nähdä sen pienellä velhamilla katsotaan. Kuitenkin on entä neuvominen auttaa? Tämä on tarkoittaa, että näitä on niin paljon. Pantapää alas ja kato eteen päällä. Muista vähän laukata sarjaa. Mitä mä näin ekalla kerralla. Tosi hyvä. Poni on nätis, kontrollissa, löydät hyviä etäisyyksiä. Oli silti siitä huolimatta, että on joku verran täällä kuumana, niin käsittelee niitä, koska nythän se on aika fresh. Ei se nyt ihan niin fresh joku viimeksi mä sen näin, mutta vähän samaa kategoriaa. Sitten me aloitetaan. Nyt on tarkkana, että Poni tietää, mihin sä meet, kun sä oot tehnyt 10 volttia ja vähän hankalaa jo aloitus, kun alkaa trippelillä antaa kaartet. Ulkokannus. Just tätä mä tarkoitin. Se on vähän vaarallista joskus, jos te volttaatte 100 kertaa siinä kohdassa, missä te aiotte lähteä, kun ne hevoset ei enää sitten tiedä, että mitä tässä halutaan seuraavaksi tehdä. Suorista Poni. Noin, hyvä. Pidät pienen kontrollin keskellä. Hartiat pysyy takana. Keskelle. Kato ylös, kato ylös. Hyvä. Tästä tulee hyvä poni tuolta. Oulun uusi poni toinen. Ja nätti kontrolli, ulko, missä on matkalla. Nyt taitaa unohtua, menee väärä este. Hyvin meni sekin, mutta tuli väärä. Kyllä on hyvä lauta. Petteri, ota seis. Ota seis. Seis, molemmat kädet. Seis, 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 seis. Ja taputa ponia. Aika hienosti menee, mutta meni väärä este.
Kolmossarjan jälkeen piti mennä suoraan ja kääntää siihen keskelle siihen pystylle. Muistatko? Tästä on helppo, kun siirtyy hevoseen. Varo Johannes, tulee trippeliut tuohon vedelle. Jos Skarppi näet, se tietää, että tosta aiotaan mennä ja hypätä. Jalat mukana. Kato vettä. Ja kato pystylle. Ulkopohje, ulkopohje, ulkopohje. Että se suoristuu hyvin. Yes. Hyvä. Keskellä. Ylläpidät rytmin. Loistavaa. Tee valtti ja organisoit sun istunnan ja